Tämän illan esitykset avaa villillä ryhmämeiningillä ja hurjalla tanssilla tuomariston aiemmin vakuuttanut BFFF. Tuttavallisemmin Will Fang for Food, eli funkkaamme, jotta saamme ruokaa. Hyvä yleisö, Will Fang for Food. Me ajattelimme esittää Lokin tanssia. Nää on oikeasti niin kovia, kun nousee villat pystyyn. Tässä on elementtejä siis sellaisesta jo omasta ajattelusta. Että laji on viety eteenpäin vähän omalla tavallaan. Tämä on sitä hyvän mielen juttua. Että sitä oikeasti katsoo vaan niinku hymysuusseja. Jos ei ainakaan yhtään hymyä saada ihmisistä, niin on vähän kumma homma. Se on haaste yleisölle. Kuka pystyy pitämään pokkaa koko esityksen ajan? Joo. Jos näkee, että yleisö nauttii siitä, niin se tietysti tuntuu sisällä itsessäkin. Ja sillä tavalla sit voi saada ehkä niin kuin paremman biisin. Sitä, mitä me tehdään, miksi me tehdään, että niin kaikilla olisi kivaa, että yleisö nauttii siitä vielä enemmän kuin ehkä alkukarsinnoissa, niin sit musta me onnistutaan. Se, kuka sitä päättää, niin istuu sohvalla. Tsemppii kaikille! Jo teidän ensimmäinen liike vakuutti nyt teidän taidoista. Se näkyy heti. VFFFn kundit, kolme. No, minkälaista oli esiintyä tämän yleisö edessä? Ihanaa, mahtava yleisö, kiitoksia! Yleisö lämpeni, mites lämpenee meidän tuomarit? Mikä teillä meni pieleen? Ei me mennyt pieleen mikään. Ei munkaan mielestä! Aivan loistavaa. Jekkukatja. Ihan mieletöntä. Noi sitä napataan yleisö, noi sitä napataan naistuomari, ihan vaatteet päällä. Aivan mielettömän hienoa. Mä nautin ja te olitte hyviä. Kiitos. Tarkkaa tanssia, hyvää koreografiaa yleisön mylviin. Olkaa hyvä, nauttikaa. Kiitos! Wow.
kiitos tuomaristo, sehän funkkasi oikein hyvin. Ja te tiedätte, jos haluatte nähdä tätä lisää, äänestäkää BFFF. Kiitos pojat.